lähtö 7 Kraft-yhteistyössä ensimmäisessä kuumakaupin karsinnassa. Toto 6-5 neljäs kohde, Toto 4 toinen troikka lähtö ryhmäillä Meveriselle 2120 metriä enintään 25 000 euroa tienanneille. Poissa lähdöstä on 9 Ready Boss, runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Keskeltä 4 Jeppas Winston, sisäpuolella on 3 Moon Riding High ja ulkopuolella 5 Muska lähtevät hyvin, mutta kun kaare koittaa 4 Jeppas Winston kärkeen, 3 Moon Riding High kantaa. 5 Muska toiselle radalle ensimmäiseksi, 1 Here Comes Marty sisällä kolmantena, ulkoradoilla alussa roikkunut 8 Lucky Flevo peruttaa kohti takajoukkoja, toisesta ulkoa 6 Sublime Soa eteenpäin, kolmatta rataa pitkin ja etenee vauhdilla Jeppas Winstonin ulkopuolelle ja etenee keulaan saakka kun takasuoralla olla. Johtonimi näin vaihtuu, Jukka Torvinen 6 Sublime Soa kärjessä ensimmäistä 500 metriä aikaan 18.0. Rauhassa mentiin, avaus puolikas. 4 Jeppas Winston seuraa. 3 Moon Riding High sisällä kolmantena. Jälleen liikehdintää 2 Stone Capes Violet ja 3 kautta toiselle radalle ensimmäiseksi. Näin 5 Muska jatkaa toisessa ulkona. Kolmannessa ulkona puolestaan 10 Nemea Iceman, sisällä 4. 1 Here Comes Marty, 5. 7 Muscold Russ, 14. rataa pitkin 11 String Oak, 5. 12 Macke ja purka päättää alussa hänille peruutellut 8 Lucky Flevo. Ensimmäinen kuumakapin karsinta. Kierros täyteen ajassa 19.0. 4 parasta 3. huhtikuuta ajettavan finaaliin. 6 Sublime Soa, 2 Stone Caves Violet kärki parina kirikierrokselle. 4 Jeppas Winston, 5 Muska toinen pari, 3 Moon Riding High, 10 Nemea Iceman kolmannessa parissa, 4 pari 1 Here Comes Marty, 11 Tringa Oak, 5 pari 7 Muscold Russ, 12 Macke ja 14.8 Lucky Flevo. Viimeisen takasuoran aikaa. Kirejä ei ole vielä aloitettu. 700 metriä matkaa maaliin ja 6 Sublime Soa johtaa. Toisella 2 Stone Capes Violet, johtavan peisissä 4 Jeppas Winston. Tempo kiristynyt. Kolmannella puolikkaalla se oli 14.2. Kolmannesta ulkoa kiriin 10 Nemea Iceman. Samalla lähtee käyntiin päätöspuolikas. Sen Nemea Iceman etenee hyvin. Muska jäi puolestaan toiseen ulos. Johtavan kannassa jatkaa 4 Jeppas Winston ja sisällä 3. Moon Riding High. Aivan häneltä kirii vahvasti myös ulkoratoja pitkin 12. Macke. Kolmannelle kirjiin myös 5 Muskaa. Ollaan kartumassa pian loppusuoralle. Kärjessä jatkaa 6 Sublime Soa. Takana pussissa 4 Jeppas Winston. Kolmatta tulee hyvin. 10 Nemea Iceman. Nyt saa johtavan takaa tilaa myös 4 Jeppas Winston. Suoralla ollaan. 4 Jeppas Winston spurttaa hyvin. Ulkopuolella on 10 Nemea Iceman. Jeppas Winston, Nemea Iceman, Harri Koivunen ja 4 Jeppas Winston. Lähdön 8 esittelyn aikaa 7 minuuttia, päätöspuolikas tultiin 14.4. Korjataan lähdön 8 esittelyyn aikaa 8 minuuttia. Lähdön 7. Voittajaksi vahvistetaan 4 Jeppas Winston, Harri Koivunen tuloksella 16.3.
Kuuma Cupin ensimmäinen karsinta oli lähtö 7, Kraft oli yhteistyössä. Voitto on kirjan johtavan takaa 4 Jeppas Winston. Velimatti jälleen omistaa Robert ja Pia Ekström ovat kasvattaneet. Taru Vuoristo hoitaa, Harri Koivonen valmentaja sekä ohjastaja. Voitto tulos 16-3. Kauden 6. startti tuo nyt avausvoiton Jeppas Winstonilla ja se tuo tiketin karsinta voittajana myös Kuuma Cupin finaaliin. Onnea voitosta. Palkintoja on jakamassa Kraftin maahantuojan Oranta Egysin edustajia Merja Voinen Weissenberg sekä Kraftin ruokinta-asiantuntija Tiina Seppälä. Jeppas Winston ja Harri Koivunen ensimmäisen Kuuma Cup-karsinnan parhaat ja kyseessä on Kraftin nimikkolähtö ja täältä saadaan sitten Harri Koivunen juttu sille Jeppas Winstonin voiton myötä. Paljon onnea. Kiitos, kiitos. No kerrohan ensimetreistä. No ei, tää lähtee tosi liukkaasti tuosta autotakaa ja siitä keulaa ja sitten katsottiin, että minkä näköinen hevonen tulee vierelle ja Sublime Show selkä kelapas. Niin oliko se heti selvää, että tänään keula annetaan pois, jos vaan tulee hyvä hevonen kysymään? No ei siinä oikeastaan ollut muita hevosia, kun mä odottelin, että muille ei oltaisi annettu. Mitkä se oli ajatus tuolla päätöskartassa, kun odottelit kirjiluukkujen aukeamista? No ei siinä, odottava aika on pitkä. Mihin tyyliin spurttasi ykköseksi? Kyllä se hienosti vaihtoi rytmiä tuossa 200 ennen maaliin, että mun mielestä tultiin tosi lujaa, että tuo Nemea Iceman, niin sekin kiri kyllä väkevästi. Kerrohan oma näkemyksesi vielä Jeppas Winstonista, missä kohtaa sen kehityksessä tällä hetkellä mennään, kun on tullut kuitenkin viime aikoina aika paljon rahaa lisää. Joo, nopeita rahaa on tullut paljon, mutta ei tunnu haittaavaa, että kyllä täällä on kapasiteetti. Onnea Harri. Kiitos, kiitos. Ja sitten otetaan vielä muutama sananen velimatti Allenilta, hevosen omistajalta. Paljon onnea. Kiitos. Mille metteillä finaalia kohti? No nöyrällä mielellä, että kaikkihan tämä on voittoa ja kotiin päin, kun vaan pärjätään. Niin. Kyllä, mutta tämä on hyvä hevonen. Tämä on nostanut kyllä tosi kovasti tasoa tässä viime kuukausien aikana. Kyllä, noilla tarttimäärillä kumminkin ollaan noustu aika korkealle jo. Kyllä se jatko niin kuin odottaa mielenkiinnolla, että mihin asti se kehittyy. Tuleeko starttien välillä käytyä paljon Harrin kanssa keskusteluja hevosesta? Päivittäin tai viikoittain, että koko ajan kumminkin. Loistavaa, paljon onnea. Joo, kiitos. Jeppas Winston ensimmäisen Kuuma Cup-karsinnan ykkönen. Tulojärjestys 4 Jeppas Winston, 10 Nemea Iceman, 5 Musko, 4-10-5. Kolme minuuttia esittelyä. Kaksi minuuttia esittelyyn lähtöön 8 kunniakierrokselle vielä Jeppas Winston kyydissään omistaja Veli-Matti Alleen. Tuloksiin voittajan kerroin 4,62, sija kertoimet 1,84, 2,93 ja 1,93, kaksari 24,02 ja troikka 254,54. Jeppas Winston kolmas suosikki prosenttein 16, arvo neljän kohteen jälkeen 66,73, toto neljä arvo 9,52.